Aukinen, tervetuloa taas torstai-illan pienelle oppitunnille ja kahvilaravintola on aiheena ja lähdetään täältä eteenpäin. Ihan ensin tämmöisiä lämmittelykysymyksiä, että mitä sä normaalisti tykkäät syödä aamulla ihan ensimmäiseksi, kun sä heräät? Onko vaihtelua? Ehkä mä kysyn, teitä on sen verran monta nyt, niin mä kysyn joltakin aina jonkun kysymyksen, niin mä kysyn vaikka ensin Remia sulta. Mitä sä teet aamulla nyt niin kuin enemmän ruokaa? Mitä sä teet aamulla? Teetkö jotain aamupalaa? Joo, ehdottomasti joo, se on aamupala, mutta ennen mä pidän joo kahvia ja teetä. Ai molempia. No, kahvi tai teetä. Okei, joo. Oh. Koska kahvi auttaa keräämään. Niin, kyllä. Ja se antaa energiaa Niin. myös. Joo. Mutta mä jen jo enemmän teetä ja kahvia, koska joskus se vaikuttaa uneni. Ja myös se joskus tunnen vatsa kipiä Joo. kahvin jälkeen. Joo, mutta aamulla voit. Yksin kertaa mä jo kahvi tai teistä. Mä pidän molemmat. Niin. Joo. Joo. Joo, ja jompaa kumpaa. Mä kirjoitan tänne jompaa kumpaa juot. Ei molempia, vaan jompaa kumpaa kahvia tai teetä, mutta ei molempia. Joo, selvä, hyvä, kiitos. Entäs Tao, onko sulla joku tietynlainen päivärytmi syömisessä, mihin aikaan sä syöt aamulla tai päivällä tai illalla vai vaihteleeko se paljon? Vaihtelee paljon, mutta yleensä idyllinen aamu olisi sellainen, että minä menen 7 jälkeen heti kahvilaan ja siellä tilaisin kahvia ja sitten aamupalaa, ihan valmis tämä aamupala ateria. Ja sitten ihan rauhassa kirjoittaa. Se on mun itylle, mutta yleensä tietysti ei joka aamulla, mutta ennen koulua siellä oli kuukausikortti. Sitten minä menen joka aamulla. Ai jaa. Joo, mutta nykyään ei ole tämä Okei. kuukausikortti. Sitten minä Joo. teen kotona tämmöinen kananmunaa, paista kananmunaa ja sitten leipää, ruskia leipää. Sisällä kurkua, tomaattia ja sitten juustoa. Sinne Joo. ota mukaan ja siihen syödä siellä ja sitten ota kupi Joo. kahvia. Että sä teet sen ideaalin sitten kotona, jos ei ole mahdollista kahvilassa. Mä en ihan ensimmäisen kerran kuulen tällaisesta kuukausikortista. Se on mielenkiintoinen. Joo. Se ennen koronaa nykyään ei ole. Joo. Mutta sitten jos sulla on aamupala, sä tosi aikaisin syöt aamupalaa, niin syötkö sä 4 kertaa päivässä tai syötkö useammin? 3 kertaa. 3 kertaa. Joo. Lounasta ja päivällistä. Okei, joo. Oh, Mutta iltapala. ei Kyllä, iltapala. vähän On jotakin iltapalaa. Joo. pientä. Joo, pientä, Okei. kyllä. Joo. Selvä. Hyvä. Joo, Diima. Sulla on. Mulla on kysyttävää.
Onko päivälista, onko se pieni syöminen tai Ei. ei? Joo, ei. Se on iso syöminen. Et jos se on ihan niin kun tämmöisen suomalaisen tradition mukaan, niin ainakin mun lapsuudessa me syötiin aina aamupalaa aikaisin. Se oli ehkä ennen, se voi olla 7-8, mutta et ehkä ennen 9. Ja sitten toi lounas olisi 12 ja sitten päivällinen 5. Ja sitten iltapala joskus illalla. Mutta toi 12 ja 17 niin on lämmin ruoka, ihan iso ruoka. Mutta kun minun täytyy sanoa esimerkiksi, minä teen pieni tauko ja syö jotain, miten sanotaan? Välipala. Joo, Mä syön vähän välipala, välipalaa. joo, kiitos. Joo, kyllä, hyvä, kiitos. No entäs Redvis, mitä sä syöt usein? Mikä on sun suosikki? Mä tykkään juoda kahvia kiksillä ja sen mostesta. Joo, entäs, entäs Keksillä. tota, Joo. Sitten mä pidän keksi. Okei, okay, joo. No, sitten Kekseistä. mä pidän ranskalainen perunat. Okei, okay, joo. Syötkö sä ranskalaisten perunoiden kanssa jotain usein vai vain ranskalaisia perunoita? Yksin vai jonkun kanssa? Eli onko sulla jotain lihaa tai kanaa ranskalaisten perunoiden kanssa vai? Kana. Joo, no niin. Joo. Selvä, hyvä, kiitos. No, ehkä Selin tota, onko sulla jotain lempiruokaa, mitä sä syöt mieluiten? No, mä sanoisin, että mun lempiruoka on joku turkkilaisruoka, mutta se olisi vähän vaikea kuvailla. Se on joku kasvisruoka. Ja siinä on riisi myös. Mutta ehkä sen jälkeen mä voin sanoa, että pizza olisi mun lempiruoka. Onko se semmoinen italialaistyyppinen pizza vai onko se sellainen, mitä myös Suomesta saa? Vai teetkö sä itse? Joo, teen itse myös, mutta ihan mitä tahansa käy, kunnes se on pizzaa. Se on hyvä. Joo, kaikki pizzat sopii. Joo. Joo. Ja turkkilaisia kasvisruokia on varmaan tosi erilaisia. Me voidaan ehkä googlata ja katsoa, minkälaisia reseptejä siellä on. Joo. Joo. Kannattaa tsekata. Niin saaks Suomesta materiaaleja? Saaks Suomesta aineksia? No, en ole varma. Ainakin englanniksi se on vine leaf, mutta en tiedä, mitä se tarkoittaa suomeksi. Ahaa, joo, mäkään en tiedä, mutta jos keksit, niin joo. Laita vaikka chattiin, niin voidaan kääntää, mutta Joo, joo. okei. Se on usein, jos haluat tehdä jotain oman kotimaan ruokaa, niin sitten on vähän täytyy etsiä joku paikka, mistä Suomesta voi ostaa. Hyvä, okei. No sitten Dima, sulle kysymys. Tiedätkö sä, millaista on suomalainen ruoka? Syötkö joskus suomalaista ruokaa? Hyvä kysymys. Mä en ole varma, mutta esimerkiksi minä tykkään syödä torstaina hernakeittoa. En ole varma, että onko se suomalainen keitto tai ei, mutta minä tykkään sitä.
mitä muut, esimerkiksi lohikeito, koska minä tykän keitosta. Mä en tiedä ehkä suomalainen, minä en tykkää esimerkiksi suomalainen salmiakki. Se on ensimmäinen juttu, mitä minä otin työkavereista, kun minä muutin Suomeen, mutta minä en tykäsi siitä paljon. Joo, kerroitko sä heille, että se ei ole hyvää sun mielestä? Joo, minä kerroin, koska minä sanoin rehellisesti. Joo, se on ehkä hyvä, koska muuten sinä voisit saada sitä monta kertaa. Joo, se on ehkä sen verran erikoinen, kun siinä on suolaa, niin monet ajattelevat, että karkkien pitäisi olla makeita, ja sitten kun salmiakissa on suolaa, niin se on vähän eri. Joo, joo, siellä on tosi, tosi paljon suolaa minusta. Joo, joo. Kyllä, eikä ole kovin ehkä terveellinen, niin kuin monet karamellit, mutta joo, mun mielestä totta. Se on tosi, tosi, tosi hyvää. Kyllä, minä syön salmiakkia, jos vaan Ja käyn minä kaupassa. joo, ja minä muistan, että minä kokeilen suomalainen kukka, en tiedä, cake. Kakku. Kakku. Kakku, se oli mammi. Se on musta. Joo. Se on musta. Mammi, joo. Joo. Minusta se on vähän outoa kakku minusta, mutta mä ymmärrän, että se on perinteinen suomalainen kakku. Joo, joo, tai se, ehkä se ei ole kakku, vaan se on vaan mämmiä. Se on sellaista, ei se ole taikinaakaan, vaan se on vain yksi jälkiruoka. Mutta se on makea. Salmiakki on ehkä enemmän suolainen ja mämmi on ihan makea, mutta se ei näytä kovin herkulliselta. Joo, kyllä. Joo. Joo, mutta noi on tosi tavallisia suomalaisia arkiruokia, just hernekeitto ja lohikeitto. Syötkö pannukakkua myös? Joo, mä juuri nyt mä muistan, että se on pannukaakku torstaina myös, ja Joo. minä olen, mulla on mulla on asia, että kun vaimoni opiskeli suomea ja siellä oli harjoitellut koulussa, ja siellä oli päivä, kun milloin opiskelijat laitoivat pannukakku. Joo, se oli ruokakulttuuripäivä. Ja jopa nyt me laitamme pannukakkua tosi usein, ainakin kerran kuukaussa. Joo, joo, se on helppo. Se on Se on hyvän tosi, makuista. tosi helppo ja tosi herkullista. Joo, kyllä se on vähän niin kuin blinejä, mutta vähän eri formissa, vähän eri muodossa. Että se on, joo, pannukakku ja hernekeitto, tosi tavallinen. Ja laskiaisruoka ja sitten myöskin tällainen arkiruoka, torstairuoka usein. Joo, hyvä, kiitos. Ja Polina, tervetuloa mukaan. Moi, kiitos. Joo, kysyn sulta vielä ehkä jonkun ravintolakysymyksen. Ehkä
tuo voisi olla hyvä, että minkälainen sun mielestä on hyvä ravintola? Hyvä ravintola. Se on, missä on hyvä ruoka, laadukasta. Ja herkullinen. Ja myös hyvä, en tiedä, atmosfääri. Ilmapiiri, joo, se on niin kuin, voi sanoa atmosfääri. Ilmapiiri, joo, ja esimerkiksi rauhallinen musiikki tai en tiedä, mikä valo ei ei ärsyttävää. Joo, joo. Ja hyvä ihmiset joku työskentele. Joo. Mikä se niinku ystävällinen palvelu? Ystävällinen, joo, joo, palvelu. Joo. Voisi olla, joo. Kyllä. Onko jotain eroa Suomen ravintoloissa ja sun kotimaan ravintoloissa? Tai on eroja, mutta mikä on sellainen, tuleeko sulle mieleen joku sellainen iso ero? Ajattelen, että isompi ero, että ruoka, koska olen Ukrainasta ja ukrainalainen ruoka on tosi erilainen Joo. Kuin suomalainen. Joo. Joo, mutta ajattelen, että minä tykkään Suomen ruokaa myös, suomalainen. Ja ajattelin, että ukrainalainen ruoka on vähän rasvallinen. Joo, rasvainen. Rasvainen, joo. Ja se ei ole terveellinen. Vähän. Mutta joo, ja tietysti on erilaisia ruokia, on kaikissa kulttuureissa on enemmän terveellisiä ja vähemmän terveellisiä ruokia, mutta jos yleisesti ajattelee, joo. Joo. Mutta esimerkiksi keittoja ukrainalaisen keittoa myös on hyvä ja terveellinen. Esimerkiksi borscht. Tiedätkö sinä? Joo, kyllä. Joo, joo, se on hyvä ja herkullinen. Joo. Joo, keittoja. Se on ehkä yhteistä, jos ajattelee, että mitä samaa on monessa maassa, niin Suomessa myös tosi paljon syödään keittoja. Joo. Ja ne on sellaista kevyttä ruokaa. Mä luulen, että sit jos kun täällä on Shredvis ja Remia on Intiassa, niin syödäänkö Intiassa keittoja paljon? Keittiö. Yes. Intiassa on myös keittoja. Joo. Erilaisia keittoja. Intiassa on myös kiinalainen tai thailainen ravintola. Joo, mutta Intiassa on paljon erilaisia ravintoloita. Intiassa jokaisella osavaltoi tiola on oma ruokalainsa.
Ja Josikasin ravintoloissa ei ole muuta kuin kasvisruokaa. Joo, eli on kasvisravintoloita ja Tao ehkä haluaa kommentoida kiinalaisista ravintoloista, kiinalaisesta keittiöstä jotakin, niin onko sulla Tao joku sellainen, mitä sä haluaisit tuoda Suomeen Kiinan keittiöstä tai Kiinan ravintoloista? Jiaozi on minun lämpiruokani. Mikä? Jiaozi. Miten sanotaan? Sitten se on sellainen suomalla. Se on kuin suomalainen piiraka. Mitä? Minkälainen piiraka? Aa, sisällä on liha. Miten se se kirjoitetaan? Dumpling suomeksi. Onko englanniksi? Dumpling, joo. Joo. Se on minun lämpiruoka, joo. Kyllä, joo. Joo, mä olen joskus maistanut, ne on tosi hyviä. Sitten sisällä laitetaan mitä vai haluaa ja sitten vehaksi ja joo, ihana semmoinen. Ja niin, sitten ne voi joskus olla sitten niin mehukas tai joskus joo. eri tavoin tai tehty. Sitten Joo. maistuu tosi hyvällä. Joo. Tai poutsu, semmoinen keitetty ruoka. Se on muu suosikki. Mutta se yleensä ravintolassa Suomessa olevissa kiinalaisissa ravintolassa yleensä ne ovat länsimaalaistuja ruokia. Joo, eli ei ole sama kuin, Joo, jos mä syön kiinalaista ruokaa Kiinassa, niin se ei ole sama kuin sä syöt kiinalaista ruokaa Suomessa. Et se on joo. ihan selvä. Ja sama juttu, jos menen vaikka intialaiseen ravintolaan tai mihin riippuu ravintolasta, niin eihän se ole sama kuin siellä alkuperäisessä maassa. Joo, kyllä, hyvä. No, tässä oli meidän lämmittelykysymykset. Mennäänpä tänne. No joo, me voidaan ehkä ottaa tästä pienet reagoinnit sillä tavalla, että miten varaat pöydän? Mitä sä sanot, kun sä haluat varata pöydän? Ihan oikeastaan, no kuka vaan, kenellä on hyvä idea, taikka ei tarvitse olla hyväkään idea. Mä voin Ole hyvä. yrittää. Esimerkiksi, hei, mä haluaisin varaa pöydän nimellä Dima ensi perjantaina. Mihin aikaan sä haluat varata? Kello 6 maissa. Okei. Sitten voidaan jättää se kellokin siitä pois. Joo. Kuinka monelle henkilölle sä haluat varata tämän pöydän? Tämä on 2 aikuista ja 2 lasta. Joo, selvä juttu. Kiitos. Kiitos varauksesta. Laitetaan tähän. Ja oikeassa tilanteessa kysyisin vielä sukunimen, mutta nyt tässä harjoituksessa en kysy sinulta. Joo, hyvä. Kiitos. No, seuraava, sit kun sä menet, nyt joku toinen voi ottaa tämän. Sulla on pöytävaraus ravintolassa. Sä menet sisään ravintolaan ja siellä tulee ehkä tarjoilija siihen sun luo. Ja hän kysyy, että miten voin auttaa sinua, niin mitä sanot? Kuka vaan. Moi, onko teillä ruokalista? Saako katsoa ensin? Mutta sä et ole vielä pöydässä, vaan sä seisot Okay. siinä ovella. Niin mitä sä Joo. sanot ennen sitä? Moi, joo. Moi, saako pöytään? Mielellään istua ikkunan vieressä. Kahdelle henkilölle.
istuisin ikkunan vieressä. Joo. Ja sitten saanko pöydän kahdelle voisi olla? Joo. Mitä sä sanot sit, jos sulla on pöytävaraus? Joo, mulla on pöydän varaus numero 5 nimille Saara. Joo, vaikka näin. Niin sit sun ei oikeastaan tarvi edes sanoa mitään. Tai ehkä sä kuitenkin kysyt siitä, että mielelläni istusin ikkunapaikalla, että voidaanko mennä sinne. Joo, siis saako samalla ruokalista? Joo. Heti tai samalla ruokalistana. Joo, all right, hyvä. Kiitos. No sitten mennään pöytään istumaan ja kuka ei vielä ole ehdottanut, siellä on ainakin Remia, Polina, Dima, Sretvis, niin nyt voit istua pöytään, istut pöytään ja tilaat jotakin. Mä olen nyt tarjoillaan tässä, että mitä sais olla? Kuka? Remia. Okay. Anteeksi, onko sulle ruokalista? Voinko saa ruokalista? Mulla on mun miehin syntymäpäivä tänään, niin että mä haluan tilaa erilaisia indilaista ruoasta. Onko ainakin ruokaa tarjoita? Ja mä haluan tilata mehua ja jalkaruoka kaksi aikuiselle ja kaksi lapselle. Myös haluan kaksi sieni keittoa. Myös kaksi indilaista biryania, kana biryani. Onko sinulle tarjoaja 50% tilanneista? Tarjousta. Tarjousta. Joo, okei. Okay. Huomaa, että suomalaisessa ravintolassa ei normaalisti ole mitään alennuksia. Sä voit totta kai yrittää, mutta normaalisti ei ole. Onko Intiassa, jos sä menet ravintolaan, niin voiko siellä aina kysyä esimerkiksi 50% alennusta tai... On syntymäpäivä juhlia ja tai juhlat se on voi olla. Voi olla. Kyllä Suomessakin joskus voi olla, mutta normaalisti sä et voi kysyä sitä, vaan he informoivat etukäteen, että nyt on joku spesiaalipäivä, mutta joo, Suomessa on aika tiukat säännöt ravintolassa, että hinnat on aika korkeat ja niissä on sisällä jo kaikki alennukset, mitä mahdollista, mutta joo, tosi hyvä. Mä haluan tilata jotakin erilaista intialaista ruokaa. Mä kirjoitin tänne, että mitä sä suosit. Mitä sä suosittelet? Eli semmoinen on ehkä aika tavallinen kysymys, että tarjoilija voi ehkä suositella sulle jotakin, mikä tässä ravintolassa on
spesiaalia tai erityisen hyvää. Ja sitten sä haluat tilata mehua jälkiruokaa. Joo. Ja usein Suomessa tarjoilija tulee monta kertaa, eli sä voit tilata ensin sen pääruuan ja sitten hän tulee myöhemmin, niin sit, jos sä haluat, niin sitten sä voit tilata vielä sen jälkiruuan Joo. myöhemmin. Mutta voi kyllä, totta kai sen voi tilata siinä jo heti aluksi. Joo, hyvä. Kiitos. Kiitoksia. Ja sitten otetaan pieni keskustelu. Otetaan Diima ja Polina. Te olette nyt syömässä ravintolassa. Ja Diima, mitä ruokaa te syötte? Minä syön lohikeitoa. Joo, Ja entäs? Salaattia. Joo, ja salaatti. Entäs Polina, mitä sä syöt? Minä myös haluan. Okei. Okay. Yeah. No niin. Joo, hyvä. Sitten on hyvä aloittaa pieni dialogi. Keskustelkaa vähän, millaista teidän ruoka on. Moi. Tässä on tosi hyvä ravintola. Minä tykän sitä paljon. Kuinka usein sinä menet tälle? Joo, minä myös tykän se lohikeitto, tällä on tosi hyvä. Ja aina kun me menin kävelemään Vuosaaressa, me mitä? Lounaa. Joo, mä käyn lounaalla. Mä käyn lounaalla tällä ravintolassa. Joo. Ja minä tykkään tämä lohikeitto ja myös mun lapsi aina sanoo, että lohikeitto Vuosaaressa on parempi. Joo, se on totta. Ja me kävelimme tässä tavallisesti viikonloppuna, koska mä en muista Zoo. Korkeasaari. Korkeasaari. Joo, joo. Koska Korkeasaari on tosi lähellä. Joo, tämä riittää, mutta jos haluatte vielä kommentoida jotakin ruoan mausteista tai hinnasta tai... Joo. Minä aina syön lohikeittoa ilman kermaa. Mutta chilin kanssa. Chilin? Joo. Mutta lapset tykkäävät lohikeittoa kerman kanssa, mutta ilman tiili. Ahaa, sitten on parempi mennä yksin Joo. ravintolaan. Joo, Diima, voit vielä kommentoida. Anteeksi, mä ehkä keskeytin, mutta voi vielä yksi pieni kommentti. Joo, minä tykkään enemmän perinteisestä keitosta.
Kerman kanssa, mutta minä olen samaa mieltä, että tässä ravintolassa on paras lohikeitto Helsingissä. Joo. Mä kirjoitan tämän vielä loppuun. Joo, kiitos. Selin, sä saat miettiä, miten sä pyydät laskun. Mä äkkiä kirjoitan tämän loppuun. Olen samaa mieltä, että tässä ravintolassa on Helsingin paras. Mä kirjoitin sen näin päin. Joo. Hyvä. Ehditkö Selin ajatella jo, miten pyydät laskun? Joo. Anteeksi, tarjoilija. Saisinko laskun, kiitos. Miten sä haluat maksaa? Maksan mieluummin kortilla. Tuleeko nämä kaikki, teitä oli nyt 6 henkilön ryhmä tässä syömässä, niin tuleeko nämä kaikki yhdessä vai maksaako kaikki erikseen? Joo, maksetaan erikseen. Okei, joo, ja kortilla. Mm-hmm. Joo, no niin, voit tarkistaa ensin, että onko siinä oikeat, ja sitten voit näppäillä. Laittaa sinä. Tämä meneekin, tämä on sen verran pieni maksu, niin se menee varmaan ihan, käytät kortin siinä lähellä. Okei, kiitos. Joo, kiitoksia. Hyvä. Ja sitten poistutte ravintolasta ja Sredvis, sä olet ollut syömässä hyvässä tai huonossa ravintolassa, saat päättää, ja sä haluat sanoa vielä tarjoilijalle jotakin, kun sä lähdet ravintolasta. Mitä sä sanot? Moi, ruoka oli hyvä. Olen todella onnellinen. Kiitos palvelustaan. Joo. Tuleeko jotain muuta vielä? Jotakin erityistä? Joku detalji, minkä haluat sanoa? Erityisesti, mikä oli hyvää? Oliko jotain atmosfäärissä tai sitten oliko mausteet hyvät tai palvelu erityisen hyvää tai... Ruoka on herkullinen. Ruoka oli tosi herkullista. Joo, selvä, hyvä. Kiitoksia. Ja sitten nyt ihan kuka vaan teistä haluaa suositella tätä ravintolaa seuraavana päivänä töissä. Mitä sanot kollegalle? Mitä sä teit ehkä eilen? Eilen ravintolassa ja... Hei, kaveris, tiedätkö mitä? Eilen kävi ravintolassa nimeltä Enkeli. Se oli uskomaton kokemus, koska tunnelma oli niin hienoa. Niin rauhallista. Ja sitten poitalla on se pieni kynttilä. Ja sitten taustalla semmoinen rauhallista musiikkia soitamassa. Ja sitten ruoka oli niin herkullista. Tunnelma, ruoka ja palvelu ja kaunista palvelijoita. Niin he puhuivat niin lämpiästi ja hiljaasti. Se kuitenkin koko tunnelma oli niin uskomatonta ja niin hyvä ruoka. Kannattaa käydä. Joo, mä haluan heti tähän ravintolaan. Joo. Sait suositeltua.
Joo. Onko tämän niminen ravintola oikeasti olemassa? Ei ole. Joo. Joo, nyt kaikki. Joo, ehkä se pitää perustaa. Tunnelma, ruokapalvelu ja ihan kaikki oli uskomatonta. Nyt suositus. Toivottavasti joku perustaa tämän ravintolan. Hyvä. Kiitoksia. Mä suljen tämän sivun ja mennään tuonne eteenpäin. Ja nyt mulla on tässä tosi paljon tilanteita. Katsotaan, meillä on vartti aikaa. Me voidaan ottaa tästä jotakin tilanteita. Mä katson, että olisiko täällä, ei oteta tänään kertomisia eikä oteta mielipiteitä, koska saatte puhua, tai useampi teistä saa puhua, muuten ei ehtisi puhua ihan kaikki. Tässä on 10 ensimmäistä tilannetta. Voit valita siitä yhden, joka sulle sopii, ja sano numero ja sano sinun repliikki, mitä sä puhut. Ja kuka vaan voi aloittaa. En ole ihan varma, missä järjestyksessä äsken puhuitte. Ehkä olisiko Remian vuoro? Ehditkö sä jo ajatella? Ensimmäinen. Joo, okei. Eli ravintola on hukassa ja me ehkä tavataan kadulla. Mitä sä kysyt minulta? Anteeksi, voitko auttaa minua? Oikein, minä en tiedä, mihin on ravintola nimelti. En tiedä, mitä nimi. Mielestäni minä en ole puhelin minusta. Voitko auttaa minua löytämään tämä ravintola? Joo. Tarkoitatko, että sun navigaattori ei löydä sitä? Joo. Joo, Joo, minulla okei. ei ole puhelimessa mitään. Joo, joo. Mä voin sanoa, tai niin kuin mä voin vaikka kirjoittaa tähän, että mun navigaattori ei, tai mun kännykkä ei. Ei ole toimi. Joo, toimi hyvin. Joo, selvä, hyvä. Siinä tapauksessa täytyy kysyä. Hyvä, kiitos. Entäs? Ehditkö, Dima, ehditkö miettiä? Esimerkiksi numero 8. Joo, se sopii. Joo, eli olet edelleen ehkä samassa ravintolassa. Joo. Hei, ruoka oli tosi herkullista ja nyt on aika tilata jälkiruoka. Suosittele, mitä tilata. Haluat lisätä jotain vielä? Ei. Okei. Okay. Onko se dialogi tai ei, vain ei, puhe? Joo, ei. Tämä on ihan vaan riittää. Tämä. Aha, suositella, mitä voisin tilata. Minä tykkään suklaa. Minä tykkään suklaa ja toivon, että sinulla on suklaakukka. Ja jos se on mahdollista laittaa lisää jaatelua annokselle. En tiedä miten. Se on niinku ekstra jäätelö, että niinku, onko se tuppla jäätelö? Ei, minä haluaisin sanoa, että minä haluaisin ottaa
sukla kukka jäätelön kanssa. Okei, okay, joo. Jos on mahdollista, laita jäätelöä annokseen, eli suklaakakkua ja jäätelöä. Joo. Joo, okei, okay, joo. Se varmasti joku tällainen kombinaatio ravintolasta löytyy. Hyvä, kiitoksia. No sit, onko Sredvis, ehditkö miettiä? No, kaksi. Selvä. Moi, hyvää huomenta. Olen Sridevi. Aion juhlia poikani syntymäpäivää illalla kello 7. Ja meillä on 10 henkilöä. Jos on vapaata paikka. Onko teillä vapaata? Tuossa ei ehkä tarvitse sitä paikkaa edes sanoa, vaan onko teillä vapaata? Teillä aikaa. Joo, hyvä. Eli vapaata, niin, toi on vapaata paikkaa. Tämä on ehkä enemmänkin semmoinen niin kuin ravintolavaraus silloin, mutta se sopii hyvin. Selvä, kiitoksia. No sitten Selin, onko sulla idea? Mä tyhjennän tämän. Joo, mä otan 7 paikka. 7. Joo, hyvä. Valitus. Okei. Anteeksi. Nyt on käynyt vähän huono tuuri, kun mun keitosta löytyi hius. Voitko vaihtaa sen? Riittääkö sulle se, että hän vaihtaa, vai haluatko jotain vielä? No yrittää, jos vaihtaa. Ja tällä kertaa se on hyvä keitto. Eli ei löydy mitään hiusta. Joo. Se ihan todennäköisesti he pahoittelevat. Ja onko sulle koskaan käynyt sellaista, että sä olet saanut jonkun huonon ravintola-annoksen? Ei. Tällainen ei koskaan käynyt. Joo, mä luulen, että he tarjoaisivat sulle jotakin siihen, puhutaan hyvitykseksi. Joo, ehkä. Ehkä jälkiruokaa tai jotakin. Joo, tuo on hyvä. Kiitoksia. No sitten vielä siellä Polina ei ole ainakaan sanonut. Joo, 10. Joo. Joo, lapsien haluaa syödä. Mitä tapahtuu? Onko sinua, sinun keitto on vähän kuuma? Minä voin pyytää lisää lautasen ja laitamme sen sivuun. Sivuun. Mitä sen jäähtymään? Jäähtymään, kyllä. Jäähtymään, joo. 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 Joo, mä voin onks pyytää lisälautasta. Joo. Joo, tosi hyvä. Tässä oli, voin pyytää lisälautasen ja laitamme sen sivuun jäähtymään. Erittäin hyvää sanastoa. Hyvä, kiitos. Sitten on vielä taolle, tulee ainakin yksi. Onkohan sitten ehkä kaikki? Joo. Joo, sitten numero 9. Moi, saisinko tilata lisää viiniä? Tämä talo viini maistuu kevyeltä ja keskitäytteläiseltä. Se juuri minun makuuni. Haluan vielä 16 senttiä. Joo, senttiä. Kiitos. Juuri minun makuun. Haluan 16 senttiä. Onko se senttilitraa? Joo. Oliko se keveältä?
mitä sä sanot, keveältä ja keskitäyttä. Kevyyttä. Onko maistu kevyeltä? Joo, se voi olla kevyeltä tai sitten keveältä. Molemmat sopii. Kevyeltä. Joo. Kyllä, olet selvästi ollut jossain viinin maistajaisissa. Joo. Sanastoa. Keskitäyteläinen, sellainen puoli full. Se on niin kuin... Se on. Joo. Sä et kertonut, että onko se valkoviiniä vai punaviiniä? Punaviiniä, joo. Okei, joo. Ehkä tässä täällä on vain talon joo, viini. Yleensä taloviini, onko se yleensä onko se punaviini, jos taloviini? Joo, kyllä niitä joskus on valkoviinejäkin kai. En ole Okay. kyllä spesialisti. Sä olet ehkä parempi tietämään sen. Hyvä. Hei, kiitos. Sitten me ehditään vielä ottaa täältä ihan lyhyet kommentit. Mitä ajattelette suomalaisesta kahvilakulttuurista? Kenellä tulee kommentti tähän? Onko se tosi tylsä? Suomessa erityisesti talvella ihmiset ei käy niin paljon kahviloissa, koska meillä ei ole niitä katukahviloita talvella. Et ehkä kesällä on enemmänkin sitä kahvilakulttuuria. Mitä ajattelette? Mulla on vitsi tästä suomalaisesta kahvikulttuurista. No, haluatko kertoa? Joo. Pitääkö juot kahvia? Pitää, aina joku sanoi. Aluksi minä huusi, tätäkö kitkirää nesteitä suomalaiset juovat. Suomalaisuudessa täytyy olla tosi sisua, että saisin joka ainoa päivä kurkusta alas. Sitten pitää käydä vessassa. Sillä tavalla kahvi ilmoittelee itsestään. Ja minä usein istun pöntöllä kahvin jälkeen ja luen Kierkegaardin kirjan nimeltä Pelko ja vavistus. Okei, ja aina kahvin juomisen jälkeen. Okei, joo. Ei kuka ole lukenut. Oh. Okei, onnittelen. Teillä ei ole pelko eikä vahvistus. Pelkää kertaa kunnon rutistus. Joo. Joo, ja tämä on ihan ehkä, mä en tiedä minkälaista kahvia Kiinassa juodaan. Juodaanko Kiinassa mustaa nykyään kahvia? Myös tämmöinen muoti. Joo. Muoti nykyään, joo. Joo, koska ihan varmaan traditionaalisesti tee on joo, se, mitä on joo. Juotu. Joo, joo, okei, hyvä. Kiitos. Mitäs muut ajattelevat? Mä haluaisin sanoa, että kun minä muutin Suomeen, mä huomasin, että suomalaiset juovat tosi paljon kahvia. Minusta se ei ole terveellisestä. Joo. Ei ainakaan, jos ihan tosi tosi paljon juo. Joo, ja minusta minä ei ole iso fan, en tiedä, fan of coffee. Ai, kahvin ystävä. En ole iso kahvin ystävä. Joo, minä en ole iso kahvin ystävä. Minä juon kahvia harvoin, mutta minä en tykkää suomalaista kahvia. Joo, minkälaista kahvin pitäisi sun mielestä olla? Mitä? Millaista on sun mielestä hyvä kahvi? Minä tykkään mä en muista nime, mutta se on Espanjan kahvi. Mhm.
mutta kun minä sanoin, minä en ole iso kahvin ystävä. Joo. Ja mun mako voi olla outoa. Joo, no mutta meillä kaikilla on oikeus meidän omiin makuihin ja se on juuri se, mitä me itse ajatellaan. Hei, haluatko joku vielä kommentoida? Meillä alkaa tunti olla lopussa, mutta haluatko joku vielä sanoa jotakin kahvikulttuurista Suomessa? Onko teillä joku kokemus, jonka haluatte vielä lopuksi jakaa? Käyttekö te kahviloissa Suomessa? Siellä voi juoda teetä myös. En tiedä suomalainen kahvikulttuurista. Joo. Mutta sen nyt ainakin voimme varmasti kaikki yhteisesti sanoa, että Suomessa juodaan paljon kahvia. Et se on yksi suurimmista kahvin käyttäjämaista. Et varmaan se teen juonti myös on yleistä, mutta kyllä useimmat ihmiset juo kahvia ja joskus paljon päivän aikana, mutta sitä olisi ehkä hyvä vähän rajoittaa välillä. Joo, mutta hei, oikein paljon kiitoksia tapaamisesta tänään. Mä laitan nyt tämän rekordin kiinni ja toivottelen teille oikein hyvää torstai-iltaa ja loppuviikkoa, viikonloppua. Kiitoksia. Anteeksi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.